Me ihmiset tullaan näihin tilaisuuksiin eri elämäntilanteissa. Ja nämä mun kaksi seuraavaa omaa laulua on erityisesti sulle, joka on tullut tähän tilaisuuteen niin, että se aurinko ei sun elämään paista. Tai ei välttämättä ole päästänyt pitkään aikaan. Jeesus sua saakoon erityisesti. Koskettaa, lohduttaa, rohkaista ja virvoittaa näiden seuraavien laulujen aikana. Koska meillä on elävä Jumala ja hän tietää, minkälaista kosketusta sä tarvit just tässä hetkessä. Laulujen nimet on Ei mikään muu ja Luota vaan. Jos osaat laulut, voit laulaa mukana tai sitten voit vaan laittaa silmät kiinni ja kuunnella. Onko korkissa piuhan kiinni? Soita mun pianolla. Se on parempi. Saat ilmasiksi soittaa. Sammuttaa tätä janoa.
Kiitos.